Moikka vaan kaikille ja meikäläinen on Mr. Ville ja tänään me pelattais Minecraftia. Ja tää on mun kakkososa. Mulla on tossa tuo DJ-kone, mikä se juttu. Kaikki on ihan ennallaan. Nyt chestiin mä oon onnistunut nyt pukkaamaan vähän tavaroita. Sitten niin kaikki on aika normisti. Ja tästä jaksosta suunnitteluun tulee semmonen kaivosjakso. Ja niin. Ja sitten älkää siellä kommentoissa koko ajan sitten valittakaa, että miksi ei tule niitä rakennusjaksoja. Kyllä niitäkin sitten alkaa tulemaan. No hiiletkin vois sitten tästä kerätä. Ja siis noistakin saa expaan kyllä. Anna Minecraftin jutut kyllä omituisia. Oho, mä tuossa ohinsaksen kiveäkin. Ei saa, että kivikin on hyödyllistä. Ja käytän tosiaan tuota suomalaista Minecraftia. Kun ei jaksa alkaa sitä englantia tästä vääntää. On täällä paljon tänne hiiltä. Kivihakkokea ja väsyy. Onks mä vitosella levelillä? Miksi tuossa on vitonen? Tuossa on mun expa-pankin yläpuolella. En minä tiedä. Kertokaa mulle, mitä tuo tarkoittaa tuo numero, mikä on tuo expan kohdalla. Sen yläpuolella. Mä oon niin noob, että mä en tiedä melkein mitään. Te ootte ehkä jo huomannut se. Tänä en tiedä, 2 jaksoa mennyt. Täällä ei enää oo niitä. Joo, mä tein sitten tämän lapionkin. Pystyykö tätä kultaa muuten hakata? Eiku. Pystyykö tätä kultaa hakata tällä? Ei tietenkään. Tietenkin mä sitten unohdin ottaa tortsia. Paitsi nyt on aika uhkarauhkeita mennä, kun tuolla on varmaan yö, kun se aurinko alkaa laskea silloin, kun me tultiin tänne, niin siellä oli varmaan yö, niin en mä tiedä uskallanko mä sitten. Uivattakaa tän katolla, kun breakdanssia tulee. Tää on kyllä aika uhkarohkeeta. Tää on niin uhkarohkeeta. Haluanko mä, että näin tapahtuu? Kyllä mä menen. Ai! Ui, tuolla skelee. Et nää nähnyt mitään skelee. Et nähnyt mitään muuta kuin pienen lampaa. Et. Tehdäänpä nyt niitä soihtuja. Tehtiinkö ne tälleen?
Juu. Ja pystyykö se vaan... Noin. Eiku... Tää stäkki. No niin. Stäkki torche. Huhuja. Miten sä koira sinne päätyt? Ootpa koira, kun mä menin takas sinne rumpujen viereen. Koira, kun mä panen sut istumaan, ei sun pitäisi liikkua silloin. Niin. Kun tästä mä lyö tästä yli. Ui. Ui. Häk. No niin. Nyt ainakin täällä. Nyt täällä ainakin pärjää. Ainakin vähän aikaa. Kun tää hakku kestää kohta menee rikki, niin... Nää kullat ensinnäkin ois täältä. Ei täällä saa.